Puolavi Lahti 200 meni tuon kolmikerroksen talon takana. Okei. Okay. Siellä on alakerraskin joku. Näin. Mennään. Vittu. Täällä on vähän joka talossa porukka. Knokkasin yhä. Niinpä onkin. Mie sniperi on taas, enkä mie osunut mihinkään. En osaa tuota. Makulla ja hiilaamaan. Se vituttaa eniten. Iso menkitti vaan. Vie helvetin matkasekuntia.